Kyllä alku oli vaikea, että oltiin kyllä purjeessa tota noin siinä pitkät tovit Tepsin pyörityksessä, ja siitä kun selvittiin, niin pikkuhiljaa pystyttiin kääntämään ja tota noin kolmanteen erään lähdettiin tappaan sitä peliä ja onnistuttiin, ei ihan hirveän montaa suoraa hyökkäystä päästetty tuonne omiin, ja se mikä on ilahduttavaa, niin tuosta joukkueesta näkyy selkeästi se intohimo ja välittäminen tänään, ja huikea maalivahtipeli niin antoi meille avaimet tähän voittoon, ja nautitaan tästä ja ruvetaan taas tekemään töitä ensi viikolla. Kiitos. Kotiolta. Niin, värssyhän on vähän sama kuin viimeksi kärppäpelin jälkeen. Silloin hallittiin kahta viimeistä erää selvästi. Nyt hallittiin kahta ensimmäistä erää selvästi. Sitten päästetään tuommoisia helppoja maaleja tai inhottavia maaleja. Ensimmäinen tuliko meidän pakkis ohi kiekosta maaliessa, mutta vastustaja osuukin siihen ja lyö sisälle. Ja toinen nyt oli sitten jo tarina sinänsä ylivoimassa. Meillä oli vissiin neljä maalintekopaikkaa siinä puolen minuutin sisään ja toisessa päässä, että heittää kaveri sen pitkäksi toiseen päätyyn, niin se onkin maalissa kohta. Mutta tosiasia on se myös, että me tehtiin nolla maalia. Varmaankin kaverilla oli aivan helvetin hyvä maalivahti, sitä en kiistä. Mutta kyllä meidän siitä maalin tekemisessä on tällä hetkellä ongelma. Tämä oli kolmas peli, jätin nollille viiteen viimeiseen peliin. Ja aika vähän niillä pystyy pelejä voittamaan. Toinen kotipeli peräkkäin, missä tehtiin nolla maalia. Eli kyllä se sieltä tulee. Tietenkin se tulee myös sitten, että ylivoima ei saa tulosta. Mutta kyllä meidän 5-5 pitäisi nyt jonkinlaisia maaleja pystyä tekemään. Vähän yritetään vissiin olla parempia kuin ollaankaan ja pelata liian nättiä. Siinä mielessä harmittaa aina, kun tämmöiset pelit olisi otettavissa ja sitten niitä ei pystytä kuitenkaan ottaa, vaikka kuin hyvä mahdollisuus olisi, niin se vähän korventaa. Mutta eipä se auta, kun tulla työntekoon ja yrittää asioita korjata. Kiitos. Kysymystä vaan. Voisitko sä arvoinen sanoa, missä suhteessa teidän peli on parantunut? No kyllä selkeästi tuonne puolustuspelaaminen, taisteluilme oli niin kuin tänään niin kuin hyvää. Että kyllä meillä pitkä matka vielä siihen meidän parhaimpaan varmasti on, mitä tuossa noin muutama peli tänäkin syksynä esitetty. Mutta tästä täytyy vaan tehdä töitä, ja kyllähän tämä viimeinen 2 viikkoa aika hullu myllyä on ollut meidän organisaatiossa. Ja Mut. Nyt on tulipalot sammuteltu ja ei muuta kuin töihin. Siinä on se ainoa lääke. Juuso Saros, Verkka otti uran ensimmäisen nollapelin. Vähän kommentti hänen esityksestä. No kyllähän se seisoi välillä päällään ja joka puolella. Et ihan huikea 18-vuotias nuorukainen. Et varmaan kuullaan vielä paljon. Meillä on molemmat maalivahdit erittäin nuoria ja molemmat on pelannut erittäin hyviä pelejä, antanut meille myös mahdollisuuden voittaa niitä pelejä pelkästään omilla suorituksilla. Siinä on ihan hyvä kilpailutilanne. Olisiko Katsu ollut syytä antaa Norjalle vapaapäivä ja kokeilla hossikkaa tänään? Silloin kun häviät, niin sulla on miljoona muuta vaihtoehtoa asiassa. Se on vähän sama kuin häviäsit rankkarikisaa, että miksi mä vittu panin tuo ampumaan, kun olisi ollut 20 parempaakin tossa. Se on aina näitä kysymyksiä. Eihän siihen ole vastausta. Niin, näin on, mutta taas toisekseen, niin ei me edes mietittykään sitä. Kyllä me ajateltiin sen niin, että Norrilla mennään. Ei hänellä ole mitään ongelmia. Itse sanoin, että jaksaa hyvin, ei ole mitään ongelmaa. Niin ei edes jouttu puntaroimaan sitä asiaa. Voitko sä sanoa, että aika moni valmentaja tässä puhuu nimenomaan tietysti voiton jälkeen, että joukko on erittäin sitoutunut. Mitä sä sanot noista vierastyöläisiä? Onko ne sitoutuneet koko sydämellään tähän touhuun? Niin, no mä en aivan ihan heidän kaikkia sydämen liikkeitä tiiä. Mutta ainahan se, silloin kun sä häviät peli, niin kaikkihan näyttää aina huonolta. Eihän sillä pääse mihinkään. Varmaan jokaisen sitoutuminen ja kaikki muutkin. Ja sitten taas kun voitat, niin nehän on niin loistavia ja ihania ihmisiä. Niinhän se vaan tämä maailma tahtoo mennä.
en mä ole nyt siitä sitoutumisesta, niin kyllähän tässä on kuitenkin, kun niitä on tommonen läjä noita ulkomaan ihmeitä tuossa, niin onhan se taas aina tässä, kun puhutaan tästä pelaamisesta tai pelitavasta, niin kyllä siinä on vaan hirviä työ saada se heille sinne selkäytimeen, kun vaikka kui harjoittelet ja teet ja tuntuu, että se nyt se on ja nyt se onnistuu, niin seuraavassa vaiheessa ne meneekin just eri suuntaan. Ja kun on vaan tottunut menemään vähän eri raiteilla viimeiset 10 vuotta, niin ei se niin yksinkertaista ole tai helppoa ole, etenkin kun niitä on paljon. Jos niitä on 1 tai 2, niin se on niin paljon helpompi ujuttaa ne sinne. Mutta en mä nyt tevitsi heitä haukkumaan, kun tässä on ihan itse kussakin sitä vikkaa, että me hävitään näitä pelejä. Näin se on. Jos ei muuta, niin päätään tilasta. Kiitos. Kiitos.